kyselee mun varusteista, että mitä housuja mä käytän ja mitä kypärää mä käytän ja näin päin pois, niin tässä nyt yksi video siitä, että mitä mä käytän kun mä ratsastan. Ja tää on tietenkin talvi edition, eli kesällä sitten on osittain eri varusteet. Tässä on mun saappaat ja sanotaanko, että lievästi likaisessa muodossa. Selkeästikin viimeksi kun on käyttänyt, niin on tullut pikkasen kiire ja saappaat on jäänyt putsaamatta. Eli mun pitää putsata nää nyt ennen kuin mä menen ratsastamaan. Nää on parisen vuotta vanhat ja se näkyy täällä. Että esimerkiksi nää kärjet on jo aika kuluneet. Nyt nahka on lähtenyt. Ja sittenhän nämä on tällä tavalla mukavasti jo painuneet ja löystyneet. Ja täällä on tällaista ryppyä ja kaikkea muuta. Mutta toimii täällä ratsastusharrastuskäytössä kyllä ihan hyvin, että en ole lähiaikoina ostamassa uusia saappaita, että varmaan sitten siinä vaiheessa, kun nämä oikeasti hajoaa käsiin. Pitäisi kyllä pitää näistä vähän parempaa huolta, niin nämä kestäisi vähän pidempään. Mä käytän näissä saappaissa tällaisia tötsiä, jotka tuli näiden saappaiden mukana. Pitäisi puhaltaa vähän lisää ilmaa niihin, koska ne pitää nuo saappaat niin pystyssä ja sitä kautta pidentää sitä käyttöikää. Nämä on merkiltään Mountain Horse. Ja mulla on ollut näiden saappaita aikaisemminkin. Ja ne on mun mielestä ihan hyviä perussaappaita. Nahka on tollaista aika pehmeitä, niillä on vähän eri vaihtoehtoja. Mä tykkään tällaisesta pikkasen kovemmasta, en ihan sellaisesta pehmeästä nahasta. Ja näissä on vetskarit takana ja se on hyvä juttu. Ja nämä on nahkaa, mikä sitten auttaa siihen pitoon. Että nahkasaappaathan on paremmat kuin sellaiset kumiset saappaat, koska ne joustaa paremmin ja sitten niissä on parempi pito. Mutta ei mulla ole mitään erityistä suuretta tähän merkkiin, että mä valitsin sellaiset saappaat, jotka istuu mun jalkaan ja sopii mun käyttötarkoitukseen, että nämä on sellaiset yleissaappaat, eli käy myös esteille ja sitten kouluun. Et koulusaappaathan on yleensä aika sellaiset jäykät ja niillä on vähän vaikea hypätä, niin kun mä ostan näitä saappaita, mä hyppäsin vähän enemmän, niin mä halusin tällaiset yleissaappaat. Mun takki vaihtelee ihan sen mukaan, että mikä on sää. Et nyt täällä on tällainen about nollassa keli. Ja tää mun toppatakki on pikkasen jykevä tähän keliin, mutta mä otan tän pois sit kun mä ratsastan. Ja sit alla mulla on vaan joku perus fleece, että tää mikä mun yläosa niin vaihtelee aivan täysin sen mukaan, että mikä on keli ja merkit ja värit ja mallit ja kaikki niin. On aika lailla mitä sattuu, mutta käytännöllisyys toki edellä, että pitää olla lämmintä ja pitää olla sellaista, että on hyvä liikkuu. Ja sit se on hyvä, että iho vastaa joku hengittävä paita, koska ratsastaessa tulee kuitenkin hiki. Vähän sama homma on näissä mun housuissa, että mulla on aina jalassa vaan sellaiset, jotka istuu mulle ja joissa on kiva matsku. Ja kyllä mä sit väriä aina usein katon, että mä oon tykännyt käyttää jotain tummia housuja, harmaita, tummia sinisiä, ehkä mustiikin, koska ne sit sopii aika hyvin kaikkiin muihin väreihin. Että mulla ei ole ikinä ollut mitään sellaisia kirkkaavärisiä housuja. Mä tykkään, että housut on aika sellaisen neutraaliväriset, mistä kaikki muu voi olla sellaista. Mitä nyt on? Vaikka esimerkiksi punaista tänään päässä ja sitten tässä tällaista ruskeata, beessiä. Ja housumerkkejä mulla on ollut elämäni aika varmaan 100 miljoonaa, että niissäkään mulla ei ole mitään sellaista, mitä mä suosin. Että tällä hetkellä mulla on, nämä on Kingslandin housut, mutta nämä oli alessa ja sopi jalkaan ja oli hyvän väriset, niin sen takia mä nää sit ostin. Mun tärkein varuste on tässä pussissa, eli mun kypäräpussissa, jossa lukee ystäväni hevonen. Mun kypärä on ehdottomasti mun suosikkiratsastusvaruste. Se on ollut jo mulla aika monta vuotta, mutta mä en ole täällä kypärällä koskaan tippunut, niin mun ei ole tarvinnut tätä vaihtaa. Mä säilytän tätä suojapussissa, koska tässä on tällainen samettinen tää päällisosa, niin se säilyy parempana, kun se on aina pussissa, eikä esimerkiksi pölyynny. Siitä huolimatta vuosien aikana tähän on kyllä tullut jotain pientä jälkeä ja tuohon lippaan, tuollaista likajälkeä, mutta ei haittaa käytössä. Täällä on takana tällainen pehmuste ja sitten tällainen niskakiristysnauha ja sitten nämä remmit on tällaiset nahkaset, vaaleita nahkaa ja sitten tässä on tällainen lukkosysteemi. Ja takana on tää rusetti, aika kouluratsastajan kypärä. Tää on itse asiassa kypärä, josta mä haaveilin tosi pitkään ennen kuin mä ostin tän. Tää on Charles Owenin eli CO-kypärä. Ja
vähän hintavampi ja sen takia jouduin säästämään jonkun verran rahaa, että sain ostettua. Mutta mun mielestä tää on tyylikkäin klassisin kypärä, mitä on, niin sen takia tykkään tästä. Hyvä koulukypärä. Ja sitten viimeisenä hanskat. Nämä on tälle kelille vähän turhan ohuet hanskat, mutta mä pidän tuollaisia paksumpia, kun mä alkulämmittelen ja sitten vaihdan nämä hanskat siinä vaiheessa, kun alan oikeasti ratsastaa, että pidän näitä siihen saakka taskussa. Nämä on merkiltään Röckel ja olen käyttänyt tämän merkin hanskoja jo aika monta vuotta sen takia, että mun mielestä nämä istuu mulle parhaiten ja näissä on mulle sopiva pito, tällainen vähän nahkea tää fiilis tässä kankaassa ja tästä saa tosi hyvin kiinni nahkaohjista. Et hanskoja valitessa kannattaa just miettiä sitä, että miten ne istuu itselle ja onko niissä sellainen fiilis, mitä haluaa, että omissa hanskoissa on. Ja mulla on ollut näitä eri värisinä. Mä ostan yleensä vaan sellaiset värit, jotka jotenkin sopii mun muihin vaatteisiin ja sitten tuntuu siinä hetkessä hyvältä. Et tällä hetkellä just tällaiset tummansiniset, missä on valkoiset, aika epäkäytännölliset kantit. Huono puoli näissä hanskoissa on se, että näitä on tosi vaikea pestä, lähes mahdotonta. Jos nämä pesee, nämä aika lailla menee niinku pilalle ja sen takia mä en käytä näitä missään muualla kuin ratsastaessa, niin nämä pysyisi mahdollisimman siistein. Sellaisia ratsastusvarusteita mulla. Kuten varmaan huomasitte, niin mä en ole mikään merkkiuskollinen. Mulla on ratsastusmerkkivaatteita, mutta sitten mulla on myös paljon sellaisia, mitkä ei ole oikein mitään merkkiä. Ja mun mielestä se merkkijuttu ei ole kauhean oleellinen asia, vaan enemmän tärkeää on se, että sopiiko ne varusteet sulle, istuuko ne sulle hyvin ja tykkäät sä niistä, onko sulla itsellä oma hyvä fiilis niissä. Kallis varuste ei mitään automaattisesti tarkoita sitä, että se olisi jotenkin parempi, vaan paras varuste on se, joka on sulle